Tämän kauden päättävä endurokilpailu ajettiin Sipoossa, joka toimi myös kaksipäiväisenä EM-osakilpailuna. Itse osallistuin SM-luokkaan ja ajoin siinä. Ainut ero oli se, että me startattiin EM-luokkien jälkeen. Muuten reitti ja aikataulu oli täysin sama. Lähden mukaan seuraamaan mun kilpailuun. Morjens vaan kaikille, ketkä on taas uuden videon pari eksynyt. Älkää ihmetelkö, miksi mä oon ilman paitaa tässä kohtaa tätä Sipoon koostevideota. Mutta tänään on lauantai aamu jo ja mä oon just pukemassa kilpailua varten, mikä starttaa reilu parikymmenen minuutin päästä mun osalta ja mä oon näissä pukeissa. Joten hypätään ekana torstaihin, kun mä olin kävelee pätkiä. Sen jälkeen tsiikataan perjantai, se oli aika lyhyt kuvauspäivä. Mä vaihtelin renkaita, tuli katsastukseen, mutta sieltä mä mitään kuvannu. Mut tsekataan eka ja hypätään sitten takas tänne lauantaihin. Just kävelemässä ensimmäistä pätkää, tai mä ymmärsin, että tää nyt on eka pätkä. Ne makee. Tää on niinku Sipon rossirata ja tänä vuonna tää tasattuu. Viime vuonna ei ollut tasattuu, niin sehän oli mantsemiehelle hankalaa. No en mä tiedä, onks tää se helpompaa. Tänä vuonna rossiratoja ajettuja kertoja 0 kappaletta. Ei se haittaa. Musta tuntuu, että lyö vaan isoa pökköä pesää, niin kyllä se siinä kulkee. Katsotaan. Tällä hetkellä täällä on niinku pinta vähän pölyinen. Tällainen niinku tavallaan tulee liukkaaksi. Sitten kun ei ole uraa, niin kuin tuolla kurveissa näkyy, niin se on sitten sellainen, että sä etit vähän sitä pitoa koko ajan. Mutta totta kai, jos haluaisi pitää vauhin, ihan ylävallista vetää. Se voi olla itse asiassa aika nopea linjakin tiettyyn hetkin, koska tässä sisällä ei ole tosiaan mitään spoori ennen kuin varmasti sitten sunnuntaipäivälle niitä tulee enemmän. Ihan kauhea jännitys olla tänään taas päällä, kuka tulee toiseksi, joten vessassa on joutunut ravaamaan. Niin kuin tiedätte, ketkä on podcastia kuunnellut, mulla on reppu selässä, mä vaan hämään, että toi on juomareppu. Kyllä te tiedätte, mitä siellä on. Ei vaan, katsotaan tätä pätkää lisää ja ihmetellään. Olisiko ollut viime vuonna ekalla kierroksella, joku otti tässä vähän tässä kyseisessä mutkassa, niin sellaisen pikku levon hetken tuohon kyljelleen. Oli aika liukas. Mä oon tullut tähän rossiradan loppuun tai rossitestin. On pakko sanoa aika makea pätkä. Tosi vauhikas. Mut sit tulee hetkittäin sellaisia, että pikkusen teknisempiä käännöksiä. Tuolla oli tehty uutta viime vuoteen verrattuna sellaisia niinku ton heinikkoa, vähän alamäkeä tai väärinpäin kallistettuja mutkia. Mun mielestä tosi hyvä niinku idea. Pikkusen saa keskeytettyä sitä, saa rytmin vaihdosta siihen. Mun mielestä älyttömän makeen oloinen pätkä. Nyt on tosi kuivaa, että tavallaan pikkusen kun satais, olisi tänään vaikka satanut, huomenna hyvä keli, sit olisi ollut optimipito. Mut katsotaan, kyllä tää tälleenkin menee. Ehkä mä toivon enemmän kuivaa, koska sanotaan, että mulla jäi traumat viime vuoden märästä kelistä ehkä sinne ekstremelle. Mut ehkä sekin nyt on helpottunut, kun on ajanut tätä hardia, en tiedä. Noi keinotekoiset esteet ei ole ehkä se mun vahvuus. Meikäläisen pahin paikka viime vuodelta. Tässä oltiin erittäin pitkään jumissa. Katsotaan, mitä linja tänä vuonna. Katoin, nyt ei ole paha tosta sisältä. Tää oli viime vuonna mun mielestä tuntui ehkä isommalta, koska tossa oli jotenkin kaksi rengasta sisällä. En mä tiedä. Nyt toi jotenkin vaikuttaa helpommalta. Jos toi oli tollain viime vuonna, niin mä mietin, että miksi mä oon ollut tossa jumissa. Perjantailta mulla ei ole oikeastaan mitään järkevää videota. Mä löin käytännössä vaan tarrat pyörää kiinni, vaihoin renkaat ja menin katsastamaan. Sain pyörän katsastuksesta läpi, joten sit odoteltiinkin vaan lauantain kilpailuun. Ne oli sellaiset reitin kävelyt ja pyörän laittaminen. Ja nyt on lauantain aamu, hyvä fiilis, lähtee vetämään. Sanotaan, että ihan hyvä tunne kropassa. Sitten mä kävin pikkusen katsomassa, kun noi lähti tunti ennen mua ekat. Niin vähän kävin katsoa tuossa crossiradalla, millainen on pito ja muuta. Niin pakko sanoa, että jäi kyllä ihan hito hyvä fiilis. Ja
täytyy käydä näyttää itse, miten sitä trossirataa paukutetaan. Muutama hyppyri, mitä vähän mietityttää, että täytyy ottaa varman päälle, ettei voi tulla sille ehkä vauhilla. Tai voi tulla, mutta mä en tuu vielä vauhilla. Katsotaan, miten se lähtee. Tänään on myös uusi kuvakulma, mulla on harttareissa. GoPro kiinni, kun nää jostain tulee, se on tossa. Niin katsotaan, millaista kuvaa tulee. Mut koitetaan kuvata mahdollisimman paljon teille päivän aikaa. Mä koitan kuvata fiiliksiä. Ja tosiaan tää video on nyt tehty ihan totaalisesti näiden GoProiden varassa, koska edelleen mun siitä toisesta kamerasta on mikrofoni rikki. Ja jos mä sillä yrittäisin jotain kuvata ja tuulee vähänkään, niin sanotaan, että teillä on sellainen kunnon myrsky, kun te kuuntelette sitä audiorautaa kuuluvalla. Niin, ei. Joo. Nyt mä puhen, sit lähdetään kisaa, katsotaan mitä päivässä tulee. Siirtymät ei Sipossa ollut missään nimessä helppoja. Ne oli EM-kisan mukaisesti haastavia ja siellä joutuikin vähän kattelemaan, että mistä tulee ajamaan. Todella iso hatunnosto kaikille naisille, ketkä ajoi ensimmäisen päivän täyden 3 kierrosta ja täysin sama reitti kuin meillä. Ei ollut missään nimessä helppoa. Tokokierros takana. Ihan ok ajoo. Sanotaan, että 2 ekaa meni aika samoihin aikoihin, mitä ekalla kierroksella.
sitten pikkusen sai parannettua siihen ekstremelle aikaan, mutta jotenkin siellä täytyy saada vähän enemmän otettua aikaa pois, että siellä jää jonkun verran. Katsotaan, viimeinen kierros vielä rutistetaan sinne kaikkia, sit ihmetellään. Hyvää huomenta. Toivottavasti tää kuuluu jotenkin tällä GoProllakin. Sunnuntai aamu. Mä en tiedä, mä taisin eilen unohtaa puhua kokonaan kameralle. Mutta eilinen päivä, sellainen ihan ok päivä. Sanotaan, että ehkä parempaa ajoa kuin niinku Hyvinkäällä tai Oulussa, mutta edelleen sellainen pikku niinku ätäkki puuttuu. Sanotaan, että sillä oli ekoilla kierroksilla oli sitä, mutta sit se niinku alkoi niinku jännittää jotenkin tällaisetkin kohdat, mitä mä oon täällä kävelee. Kun lähtee pitkät suoraan, niin mä huomasin, että tuolta kun tultiin Rossiradalla tohon, niin mulla ei ollut hirveä ero sen niinku kanssa, kuka oli mun takana. Mä sanoisin, että jos se on tossa mutkassa ollut, kun mä oon ollut täällä. Tai siis, että tässä on ollut se vähän niinku se on ottanut mua kiinni siitä, mitä se lähtö oli. Mut sit kun lähdetään niinku tästä eteenpäin, ja tää on ihan loppuosa, tää kestää ehkä 1,5 minuuttia, niin se ajaa niinku mut kiinni. Jotain täytyisi niinku keksiä. Mä en uskalla näihin niinku kiihytyksiin lähteä. Mä jotenkin niinku pelkään. Mä nyt just tulin kattoo tänne, että pitäisikö se tosta vaan niinku vallista käyttää ja ottaa ihan pikkusen tohon sisempään. Vähän jotain linjaa, jotain pitää nyt keksiä huomiselle. Katot. Niin, piti tosiaan sanoa, että tälle päivälle pitää keksiä jotain, ja se, että jos mä huomiselle keksin jotain, niin se ei enää auta tämän päivän sunnuntain kilpailuun. Tänään vähän lyhyempi päivä, mun puolesta olisi saanut olla pidempi. Eilen oikeastaan viikalla kierroksella alkoi vasta tuntua hyvälle se siirtymät, ja tuntui jotenkin sit vasta, että oikeastaan jaksaa. Mutta se on mitä se on. Katsotaan, Extremelle pitäisi tänään kans keksiä jostain vauhtia, en tiedä mitä sinne kehittelisi. Ehkä jotain vähän tukkeihin pitää ajaa vaan kovempaa. Mä koitan vähän ajaa toisella vaihteelle, että helpottaisiko se, mutta sen näkee sitten päivän mittaan. Koitetaan tänään rutistaa ja pitää itsensä SM-sijoituksissa 6. Pitää hetki miettiä, ei oikein aivot juokse. Mulla eilen kävi vikalla kierroksella hämminkin, että toi mun keskari on vähän turvonnut. Se ehkä tässä kamerassa näy. Se on vähän erivärinen kuin noin muut. Katsotaan miten se siihen särkee paljon, mutta eiköhän pulana päästä maaliin. Oh.
GoPro-klippi oli jostain syystä tullut ihme nakutus, mä en tiedä mikä mulla kolisi tohon GoProseen, mutta mä halusin jättää tän sitä varten, että te ketkä ette välttämättä päässyt kilpailuun ajamaan, niin näkisitte, että millainen siirtymä tuolla oli. Se oli oikeasti suht teknistä ja haastavaa paikkaa silleen, ei mitään ylitse pääsemättömiä paikkoja, missä joutuisit oikeasti jumppaa tosi paljon, mutta sellaista tosi tarkkaa, että vaan joutui vähän miettimään. Mun mielestä tosi kiva ajaa tollaista, ettei tarvi huudatella noita asfalttiteitä pitkin koko aikaa. Sanotaan, että jos vettä olisi tullut, niin noi siirtymät olisi hankaloitunut tosi tosi paljon. Varsinkin se ensimmäinen, missä kiamureltiin vielä enemmän. Kierros takana ja eka kierros hyvä ajo, hyvät pätkäajat, niin kuin eiliseen verrattuna omaa, että saatiin vähän parannettua, se oli ok. Tokalla kierroksella ykkönen, hyvä aika vissiin, mutta siitä meni levykierros tuolla siirtymällä ja joutui ajaa ton tokan pätkä ilman etujarrua, niin se huononi vähän ja nyt siinä otin sit takkiin puoli minuuttia, kuka mun eellä oli Tirkkonen, niin ei voi mitään, nää kuuluu tähän. Nyt levy on vaihdettu ja lähdetään jatkaa tän viikonlopun viimeisen kerran Iso-Helson tilalle. Sen jälkeen on enää kaksi kertaa rossipätkää ja enskapätkää. Hyvä fiilis vielä. Se oli Sipoon EM/SM viikonloppu takana ja joo, nyt on maanantai-ilta jo, joten
En eilen jaksanut illalla mitään kuvata. Herkuttelin kunnolla, söin, oli ihan törkeä nälkä. Ja otin oikeastaan vaan lepiä. Mut joo, hyvä viikonloppu siinä mielessä. Mä lähdin sinne sillä ajatuksella, että mä saisin 6. sijan itselleni SME3-luokasta, ja siinä mä onnistuin. Sain yhden sijan noustua sen takia, että kanssakilpailija ei osallistunut kilpailuun, ja sitten se, että mä sain pidettyä toisen takana, niin se oli oikeastaan onnistunut viikonloppu sen suhteen. Se oli paras sijoitus mulle SM-sarjassa, ja se on hyvä. Siihen täytyy olla tyytyväinen. Ajollisesti tuntui hyvälle, mutta kello ei näyttänyt sitä, mitä mä haluaisin, ja en tiedä, ei vaan jostain syystä kulkenut. Mä en tiedä, mikä noissa kilpailuissa on, mutta kello ei tykkää yhtään mun ajamisesta siellä. Sanotaan, että jos mä jäisin niitä eroja, mitä mä jään harjoituksissa esimerkiksi Hänniselle, niin mun pitäisi olla paljon korkeammalla, mutta mä en vaan ole. Ei mitään tekosyytä, en vain tiedä, mistä se johtuu. Mä myös tein postaukseni Instagramiin liittyen SM-sarjaa, että oliks tää nyt mun viimeinen SM-kausi. Ei tää ole viimeinen, sen mä tiedän, että tää ei viimeinen, mutta ainakin sellainen, että välivuosi nyt ainakin luultavasti tulee. Mut siitä enemmän Instagramissa, katsotaan teenkö videon siitä siihen aiheeseen liittyen. En vielä tiedä, en oo suunnitellut niin pitkälle. Mut hei, kiitos kun katsoit tän Sipo-videon, toivottavasti tykkäsit, ja jos tykkäsit, jätä ihmeessä tykkäys ja tilaa kanava, jos sua kiinnostaa enduro, hard enduro, tai oikeastaan sanotaan näin, moottoripyörä-aiheiset videot. Ei mitään, me nähdään seuraavan videon parissa. Siihen asti, morjes!